Tässä on yksi ihan tavallinen palmikko. Ja niin kuin tiedetään, niin jos se käännetään toisinpäin nurjalle puolelle, niin siinä ei näy mitään palmikkoa ollenkaan, se on aika ruma ja ihan erilainen. Siitä ei ole mitään haittaa, jos on kyse villapaidasta tai muusta sellaisesta, jonka nurjapuoli ei ole näkyvillä. Mutta esimerkiksi huivien kanssa se on ruma, jos sitä huivia ei tee niin kuin pyöreänä, koska sitten se ruma nurjapuoli tulee näkyville. Tämä on aika helppo välttää, jos me tehdäänkin se palmikko joustinneuleena ja ne reunat aina oikeita, tai siis ne kohdat, mitkä tässä toisessa on nurjaa. Tavallisestihan palmikko erottuu taustastaan siksi, että se tausta on nurjaa. Täysin samanlaiseltahan se ei näytä sen aina oikein takia, mutta lähes samanlaiselta molemmin puolin. Eli siellä on molemmilla puolilla palmikko. Ja varsinkin jos on isommasta palmikosta kyse, niin kuin tämä, niin sitten se on vielä enemmän samankaltainen molemmin puolin itse se palmikko. Tosin tällaisessa isossa sitten se lähtee menemään alaspäin eikä ylöspäin. Toinen menee ylös ja toinen alas. Mutta ei niin paljon, että se haittaisi. Yksi mahdollisuus on myös tehdä myöskin nämä reunat joustinta, mutta silloin se palmikko erottuu vähemmän. Mä neulun tätä nyt pienen pätkän. Eli sen sijaan, että tässä reunassa olisi nurjaa, niin siinä onkin aina oikein. Eli mä neulun sen aina oikein. Mulla on tässä nämä merkit, silmukkamerkit, koska silloin on helpompi katsoa, että mistä se palmikko tarkalleen alkaa. Tällä tekniikalla se palmikko usein näyttää paremmalta ja erottuu paremmin pohjastaan, jos siinä kun niitä palmikon osia kieputetaan, jos siinä on parillinen määrä jää molemmille puolille, kuten niin kuin tässä mulla on nyt 8, eli 4 ja 4. Sitten taas mulla on tässä tällainen, jonka mä tein, jossa on 6 yhteensä, eli 3 ja 3, niin se ei näy yhtä hyvin, se ei erotu yhtä hyvin kummaltakaan puolelta. Eli nyt mä teen tämän seuraavan, missä ne menee ristiin, eli 1, 2, 3, 4. Ja tää on nyt sellainen palmikko, että mä laitan ne tonne taakse. Ja sitten, tässä tosiaan nyt näkyy, että tässä on joustin tai oikein nurin. Oikein nurin. Ja sitten me otan sen tuolta takaa. Ja täällä sama juttu, oikein nurin. Oikein nurin. Eli nyt noi apupuikolla olevat on neulottu. Ja sitten siirrän taas ton silmukkamerkin ja sitten taas tämä oikein kerroksen loppuun. Eli tämän voi soveltaa mihin tahansa palmikkoon, mitä tekee. Paitsi se täytyy ottaa huomioon, että se menee hiukan kasaan, koska siellä tosiaan on se nurja joustimen takia, niin siinä saattaa joutua siihen koko työhön sit lisää hiukan silmukoita, koska tämä on kapeampi tämä palmikko kuin mitä se olisi, jos se olisi 8 silmukan palmikko, aina olisi pelkästään oikeita silmukoita. Mä teen nyt vielä tämän toisen. Tai tämän toisen puolen täältä. Eli taas oikein tämä reunaosa, aina oikein. Ja tämä sitten taas joustinta, eli oikein nurin, oikein. Jokaisella on tietenkin vähän oma tyylinsä neulos, sillä ei ole mitään vaikutusta lopputulokseen. Ja taas oikein kerroksen loppu. Eli nyt siinä näkyy, että siinä sitten taas tämä seuraava ristikkäin menee nyt kohta jo.